No niin, morjesta vaan kaikille, meikäläinen on Tutsa ja pitkästä aikaa videota. Ja videohan on vähän erilainen, eli Euro Truck Simulaattori olisi vuorossa. Ja mikki päällä sehän on hyvä. No, mulla on tällainen, mä otin vähän lyhyemmän keikan, mä kuvaan ennen kuin koulu alkaa. Eli tämmönen 3 tuntia vähän alle. 2-3 tuntia, niin sellasin. Ajattelin viiä ja hyvä keikkaahan meillä on ja tää saattaa lakittaa aika paljon. Sitten venaillaan. Taas. Hyvä nopeasti. Kiinni. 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 No. Nyt jatketaan matkaa. No niin. Aletaan pääsee pois täältä kaupunkialueelta. Joo, ja eli mä ajelen tällä hetkellä tällaisella vanhalla Volvolla. Uushan Volvo on ollut jo muutaman vuoden, 2-3 vuotta, niin ajelen tällä hetkellä vanhalla Volvolla. Tää on mun mielestä hienompi kuin se uusi Volvo ja mennään vanhoilla vihreillä. Ja mä tykkään tästä muutenkin enemmän tästä vanhasta Volvosta. Ja juu, tosiaan, eli mä rupean varmaan näitä videoita tekemään enimmäkseen Minecraftista ja sitten voitte kommentoida, jos haluatte tätäkin. Ja voin tätäkin tehdä ja jos te vaan haluatte. Mä tässä ei mitään väliä oikein, mulla on muutama peli tuolla mitä mä voin rekordaa. Joo. Mä olin parituntinen, niin kun mä vähän meinasinkin, että parituntinen keikka. Ja tiistaina 5 aikaa näyttää tuo saapumisaika. Ja kellathan on tiistai 3 kohta tässä pelissä. No, mennään vähän liian kovaa. Kolahtaa vähän nyt. Vähän mentiin liian kovaa vissiin. Ei se haittaa. Mersukuski jatkaa, ettei mitään. Ei tullut vaurioakaan mun mielestä. No ei tullutkaan, no joo. Edellisiä. Tai no edellisiä. Sit vaan venaillaan ja ajellaan tässä tuonne. Mihin mä vien tämän? Mä en edes kattonut sitä Bremeniin päin. No, rekka tuli vastaan, mutta voi huomannut, kun tuo palkki on tässä. Vilkutkin, mutta en mä tällaisessa kuljetuksessa niitä käytä. Enemmän käydään sit sellaisissa, mitkä on niinku vähän sellaisia leveämpi. Vähän nää valotkin näkee sen verran hyvin. Tosiaan tää on aika pian tällainen kuljetus. Sitten tulee vissiin rekka vastaan. Näin kun olikin tuo kyltti. No nyt tulee rekka vastaan. Taas pitkät päällä.
Kaitilta kannat. No, nyt täytyy vähän hidastaa, ettei tuu sakkoja. No tosiaan nää ETC-rajoitukset, mitkä on vähän huonoa mun mielestä. Sieltä tuli auto vastaan, kun mä en vieläkään niitä huomannut, tai sitä huomannut taaskaan. Vähän mä oon hyvä, mä en huomaa mitään. Nyt huomaa tuon auto. Tästä tuli. Joo. Nyt ruvetaankin kääntyä tästä rampilta alaspäin, nyt vois vähän hiljempaa ehkä ajaa. Hyvin jaksaa 700 heppaa mennä eteenpäin. Joo. Ei enää pitkä matka, 70. Joo, nyt meni puuron. Joo, nyt ei semmonen aivopierro, et niin, että 74 kilsaa vielä määränpää. 73. Tässä menee aika nopeasti nää kilometrit. Tässä pelissä jos ootte pelannut, niin aika nopeasti menee. Ja me ruvetaankin aika lailla justiinsa, kun ajetaan tällaista 6-7, niin tuli päästä. Määrän päässä ja kunnon haukutus tuli. Tunnin päästä suurin piirtein vähän alle ollaan määrän päässä. Saavutaan sinne ja sit pakitellaan tää tohon laituriin ja ollaankin valmiita sitten. Voisihan sitä pitkääkin laittaa päälle tai vähän vaihteeksi. Ja hienot maisemat täältä. No jaa, maisemat on tuolla ihan mukava. Tuolla kivenklöntti tosiaan se. Katoit, siellä on rekka edes kun menee tuon kaiteen. Mut ei ollutkaan. Mä en tiedä mitä mä selittelen täällä tänään. Tai tänään aamusella, kun ei oikein mitään juttuukaan lenne tai mitään. Voi olla aika tylsää katsottava. Aika uninen video veikkaan näin. Ja nyt ollaankin kohtaas menossa rampille, niin voitais vähän hidastaa tätä vauhtia. Kun mennään yli 100, kun alamäki, niin sieltä tuleekin manni vastaan. Sitten taas mennään rampilta ylös ja sitten mennään heti rampilta alas. Mä en ymmärrä mitä järkeä tossakin oli. Olis voinut vaan rakentaa jonkun kiertotien tuolta ja mennä sitä kautta. No, eipä se haittaa. No, vielä 25 kilsaa, niin ollaan perillä. Meillä alkaa olla jo semmoset 22 vaille 5 tässä pelissä. Tullaan aika nopea rampilta alas, mutta tällaiselta rampilta me uskallaan vetää vähän nopeammin alas kuin sellaiset pyörän rampilta. Joo, aletaan olla ihan justiinsa perille ja me viedään tietysti tonne pospedille betonielementtejä, jos nää oli. Joo. No nyt mennään vanhoille vihreille. Koht kolisee. Vaurio 3%. Kun ei oo ajanut tänään yhtään eikä silleen kun just herännyt, niin oo hereillä, ettenkö sanoisi. Sitten kun nuo valotkin vaihtuu tuossa kivasti ja silleen.
Mä voisin itse asiassa tässä näyttää tämän mun rekan nopeasti ennen kuin mennään peruuttelemaan. Eli mulla on tällainen Volvo FO Novetratteri XL. Vähän pakoputkea ja kaikki. Tollanen väritys ja tollaset renkaat kaikki. Itse tykkään tästä vanhan Volvo ulkonäöstä enemmän jotenkin kuin uuden Volvo, mä en tiedä miksi. Vaan se niinku oikeessa elämässä niinku silleen minusta on vähän hienompi se uusi Volvo, mutta tässä pelissä tää vanha Volvo on mun mielestä hienompi. En tiedä mikä siinä sitten on, mutta se vaan. What? En edes ajanut punaisia päin ja silti tuli. Tää peli kusettaa meitä nyt vahvasti. Tai minun. Joo, eli mulla on toi tandemikin tai se Streamline tandem ja on mulla vissiin Mercedeskin tandemi. Kai, mun mielestä. Oho, miksi mulla on vilkku päällä? Ehditään vielä näistä valoista keposesti ja sit käännetäänkin meidän määrän päähän. Eli pospedille. Voidaankin laittaa vilkut päälle sen ajaksi kun pakitella ja... No niin, meillähän on tästä helpoin paikka tässä koko terminaalilla pakittaa, kun on tällainen. Heti kun pääsee ajamaan, niin se on melkein suoraan pakitettu. Vähän joo katso, että missä kohtaa se on. On se paikallaan tossa, joo. Noin. Katsotaan kuinka pitkälle mä oon saanut jo rekordattua. Eli 23, eiku. Joo, jotain 23 aloitettiin. Mä oon rekordannut nyt sen 12 minuuttia tässä kuljetuksessa. Mä varmaan rupeen kohta lopettelee tän videon, että tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa. Meikälään kiittää teitä, että te katsotte tätä videota, ne jotka siis katsoo. Ja sitten se olisi mun puolesta moro.